seuraavaa projektia. Pitkään jo tuossa nurkalla pyörinyt tämä hangessa. Ajateltiin terpästä hallin. Siinä kun minä ostin sen yksi tuommoinen 3 metrin teräpalakki vuon ja se ajettiin puoliksi tuossa. Siinä tulee siiveke. Se tuo on 150 senttiä. Tuo 150 senttiä, sinne tulee sitten jatkopätkä, eli se on 180. Sillä se tuosta kun tulee soraamatta, tuohon ottaa kiinni ja se lähtee tänne. Ja sitten tieltä jostain lähtee sitten poikittain tuonne 3 metrinen terä ja sitten tuonne taakse rakennellaan häntä. Se sitten tuosta akselin takkoon tullut vielä yksi mikä vielä vähän tassuusta. Tuohon tullut. Tuosta ajan rälläkällä puhtaksi. Tuohon tullut sitten vielä poikkitanko johon suohon varoituslauta tehty. Tuo kuupa lähtee tuosta todennäköisesti poikki. Todennäköisesti pois. Minä en ymmärrä, että mikä helvetin virka se on ollut tuolla päässä pitää sitä painaa, kun ei oo kuin yksi etuterä. Eikä minun järkeä, ei millään lailla. Niin, ja sitten tehtiin muuten tuota 60x30 3 mm seinämänä, niin nuo tuet tonne sisälle. Tuet sisälle, että saat nuo terät hitsattua. Ja tuohon varmaan tullut sitten vielä jonninnäköinen apurunko. Kunhan keirikkiin tehdään. Raatoa pitää käydä hakemassa lisää. Semmonen. Tuossa oli. No tuossa on katkas tuo putke, mikä se oli tuolla oli repeilyssä kiinni. Onhan se siinä vähän malliksi ollut. Ei todellakaan hitsattu. Pysyisköhän tuo? Pyssy se siinä. Tämä tullut sitten tuolle puolelle. Siitä heitetään poikittain. Poikittain. Kyllähän siinä vielä näpertelyä on. Sitä on melko paljon. Vähän tuo on vasta kun maaliskuun 15. päivä. Keväässä on vielä vikkaa aika. Todennäköisesti jos ei oo tarpeeksi vielä raatoja kasassa, niin mä traktorilla pyyhkäsen tuohon nurkalle takaisin. Tienpähän sitä mukkosti kun kerran raattuu. Ja. Terät kai ne on ihan se suurin kustannuserä. Eilen illalla kahtelin netistä, että jos 4 terällä olisi tehnyt tämän vähän reilu 600 olisi mennyt niin teräriin. Teipä se. Perkele, ulkona mennään Porkkalan sarvi. Opoilijat on herännyt keväässä. Nyt siihen tullut tuo tullut pitemmäksi. Ja sitten tuohon, mikä on tuo kaappare, niin sinne tullut alas terä.
painaa sinne 7 sattua mennä. Ja sitten tuota katoin uupalakkia tuommoista, niin 6 metrin pätkä olisi ollut 325 €. Melko arvokasta on sekin. Tänne pitää hitsata. Mulla on tuossa noita pätkiä. Hitsailen tänne aina hitsi saman kohdalla, niin tukipalikat. Sitten en tiedä, jos tuohon heittäis poikittaisen tuommoisen. Ei se tarvii paksua, vaan kuitenkin niin vähän tukistus sen kannattelistut. Ei ruppas tuo runko antamaan jälkeen. Vähän tukee voitus. Ja mä en tiedä. Tuo taka-akseli. No tuommoinen pumppisysteemi ja tämä on vielä hitsattu tuon. Tuossa on kuitenkin niin varro, minä en tiedä, että onko se suunnitellut, että se olisi sijäitettävissä tuo. Kyllähän sillä pikku välyysä sillä on tulla. Mutta tuota. Jos tuon purkas tuosta poikkeen ja vähän simmailis paremmin tuohon. Sitten tuohon raatakehikko ja hydraulisylinderi. Silloin sais nostaa ja laskea tätä takapetä tätä lamasta. Ja sitten tuolta vaan lähti sitten. Ja terata tangot tuohon ja poikittainen terävuoni. Takiviiharahans. Mutta on siinä vielä vähän nää peeritelyä. Mitä? Kello lakkaa 5 tulee. Lähte aatotankkoon. Jos meni ihan pihaan syömään. Vaikkahan toi jo vähän nälkä. Niin. Ja nyt katsella, jos intoutuu huomenna kävisi tuosta tekemään kehikko tätä. Eipä siinä. Se on tällä kertaa moro.